isokiekon alueelle. Kulman kautta, laidan kautta syöttö Ruskille. Virlas. Virlas vastaan, Joki Erkkilä. Sinne saa tämmöisen viikkoa auttamaan Ruski saa kiekon vapaaksi. Nyt on Kurnuola paikka, sieltä laukoo vielä. Hella Ritmaa ohi maalista, Lehtinen. Lehtinen laidassa. Ruski. Ruski kiekossa maalin takana laittaa vielä Lehtinen. Lehtinen laukoo! Maaliin! Ja peli on 2-1. Ja sieltä se tulee pitkään, se roikkuu ilmassa. Kori tolppamaan, tuosta nähtiin. Bourgeois tolppaan. Ja sitten vielä sieltä läpi ajoista tolppaan Rajamäki, vaan nyt se menee Lehtinen laittaa. Anteeksi Larinmaalta sieltä erinomainen laukaus. Vielä ohi maalin. Ja sitten tästä vastaa lopulta Lehtinen, joka laittaa hienon syötön. Lopulta saadaan vielä kerran maalin takaa. Lehtiselle se kiekko laitettua, joka laittaa sitten aivan tyhjään maaliin. Juuri oikeaan paikkaan 2-1. 2-1 maalin. Ja nyt on 10 minuuttia.